Hello! Mä ajattelin, että mä aloittelen vähän ajoissa täällä, kun on ollut tämän leirin aikana monilla noissa liveissä vähän ongelmia, että sitä ne löytäisi mahdollisimman moni. Hello! Otellaan porukkaa paikalle, niin päästään aloittelemaan. Moikka! Kuuluuko toi pahasti toi mun tuulettimeni tuolta takaa, toi hurina? Täällä on sen verran lämmin, että on pakko pitää vähän tuuletinta päällä. Moikka! Hyvä, että ei kuulu, mutta mun ääni varmaan kuuluu kuitenkin. Moi Minna! Hyvä, ettei kuulu. Ja moi! Hyvä. Tulee vissiin aika viiveellä toi mun... Moikka! Toi oma näyttö tuolla perässä, niin ei ihan... Nää kaikkea heti, mutta... tässä lapussa siis lukee Jobi-paperi, eli siis Jobi-paperi. Mutta se on siis, mä laitan tosiaan sen tohon, koska jos mä sen nyt tässä lähtisin tavaamaan, niin luultavastikin moni kysyisi, että mikä se oli. Mutta se on siis YouTube-kanava, minne mä laitan sitten tämän liven. Se on tässä ihan sen takia, että sen voi kirjata ylös tai käydä saman tien vaikka seuraamassa. Samalla nimellä löydyn myös Instagramista ja TikTokista. Mutta tosiaan laitan sinne YouTubeen jossain kohtaa, kun Facebookin nykyään sitten poistelee nämä livet, niin sieltä pääsee sitten kattoon jälkikäteen. Ja siellä on jo joku askartelulive muunkin siellä, vissiinkin mun joululiveni tuolta luovasta joulukalenterista. Ja sitten sieltä löytyy mun laukkuvaihdon video ja sitten siellä on mun vanhoja planner-videoita. Mutta mä yritän saada sinne mahdollisimman pian kaikki mun muutkin mitä mä oon täällä paperimaailmassa pitänyt nämä mun livet. Mä voin nostaa sitä ylöspäin. Näkyykö se nyt paremmin? Ja voin sitten vielä linkata sen myöhemmin toki tähän videon kommentteihin sitten, kun on live ohi. Moikka moi! Kiva, että olette tullut tänne katselemaan. Voitaisiin kohta aloitella. Kiitos Satu Sinikka. Juu, eli tosiaan siltä löydyn no hienoa. Mutta tosiaan löytyy TikTokista, Instagramista ja sitten YouTubesta tuolla samalla nimellä. Ja YouTubessa mun ei tosiaan ole kauheasti vielä sitten noita askartelupuolen juttuja, vanhoja jotain. Mun viimeisin planner-video taitaa olla jostain ehkä 6 vuoden takaa. Niin mutta sinne sitten tosiaan yritän laittaa näitä livejä, mitä täällä tehdään. Mutta voitaisiin lähteä katsomaan, että mitä tehdään tänään. Eli mä oon vähän ottanut tuohon matskuja esille. Ja koska mulla on vähän sen käden kanssa vaivaa, niin mä oon aika pitkälle siis niin kun jo tehnyt osittain valmiiksi tätä ATC-kirjasta, että se ei vaan sit jäisi kesken, mutta tosiaan tällainen kirjanen tehdään, tai ei ihan tällainen, mutta saman tyylinen, koristellaan vähän eri tyylillä.
Se on siis se on korea toi nimi. Ja se tarkoittaa kettusadetta tai ketunsadetta. Eli sellainen sade, joka näkyy tai tulee silloin, kun aurinko paistaa. Ja sitä on myös japaniksi versioita ja muuta. Jos haluaa googlettaa, niin kannattaa googlettaa siitä. Siinä on ihan hauskoja tarinoita ja muuta, mitä siihen liittyy. Mutta joo, eli siis tosiaan tämän, mun tarvii nyt katsoa, kun toi tulee niin myöhässä toi kuva, että mä näen täältä, nousta seisoon täältä puhelimesta. Moikka moi! Eli tosiaan tällainen tehdään tänään. Tää on vähän niin kuin tämmönen päättymätön. Oho, nyt mä otan ton kaverinkin mukaan tuolta. Tällainen päättymätön, eli kun täältä selailee. Näin. Ja sitten se kääntyy toisinpäin ja toisella puolella on samat. Eli tässä ei niin kuin ole periaatteessa siis niin kuin selkämystä ollenkaan, vaan tää aukeaa tälleen levälleen. Ja koska tää on ollut semmonen mun ensimmäinen versio, kun mä oon vaan testaillut tätä ilman mitään ohjeita, niin tää on vähän erityyppinen, tai siis ei kauheasti, mutta vähän sen on ehkä sitä niin kuin parannellut sitten siihen, mitä tänään tehdään. Ja mulla on myös suunnitelmissa sellainen, että mä yritän saada jollain tavalla, että jos onnistuisi niin, että tässä olisi siis vaan niin kuin taskuja valmiille ATC-korteille, niin tämmönenhän olisi ihana lähettää vaikka sitten, tai tehdä joku vaihto vaikka sellaisesta, mihinkä olisi sitten taskuissa ne ATC-kortit, mutta se on nyt vähän vielä semmoinen projekti, tai siis semmoinen niin kuin valmisteluvaiheessa, koska sitten pitäisi olla kuitenkin läpinäkyvät ne taskut ja muut, niin noita ei oikein mitä nämä on, saranoita, miksikään näitä nyt sanotaankaan, näitä niin on vähän hankala saada sinne silleen siististi, niin se on vielä projektin alla, tai siis niin kuin työn alla, mutta tällaisia. Ja sitten on toinen, minkä mä oon tehnyt saman tyylinen, mutta vähän tämmönen tummempi. Ihan samanlainen sisältö on tää. Ja sitten mä oon vaan tosiaan, mulla on siis jostain vaihdoista mä oon saanut tällaisia aika lailla valmiita. Mä oon ihan muutaman jonkun hilun siis tänne lisännyt. Näitä en osaa siis tehdä, tai kai sitä osaisi tehdä itsekin, mutta en ole tehnyt näitä itse, enkä tee tällaisia tänään, mutta ehkä joku jostain videolta tai jostain YouTubesta tai jostain löytää sitten videon, että mitenkä voi tommosiakin tehdä. Mutta tosiaan joo. Juu, se kirja on siis tosiaan näin pieni, kun se on niinku ATC-kokoinen, eli siis tosiaan ihan tämän kokoiset on sitten sivut ATC-koossa tehdään tänään. Mutta siis tällä samalla tyylillähän voi oikeasti tehdä tosiaan ihan minkä kokosta tahansa. Että mä teen vaan nyt tämmöisen, kun mä hurahdin tuossa keväällä ATC-kortteja tekemään, niin mun mielestä tämä koko on kauhean kiva. Ja tähän voi siis tehdä toki muutakin kuin vaan ATC. Siis tää voisi olla vaikka Junkkis tai Art Journal tai tänne voi kirjoitella vaikka laulujen sanoja, runoja tai ihan mitä haluaa. Että tää on vaan nimeltänsä ATC-kirjanen, koska tää on kooltaan tällainen. Mutta tosiaan, onko siellä joku, joka tekee mukana? Niin mä vähän tiedän, että kuinka paljon pitää himmata, vai voiko mennä vaan ihan eteenpäin. Tai kyselkää ihan, sitten mä yritän seurata noita kommentteja mahdollisimman hyvin kyllä tossa. Moi moi kaikille! Kiva kun olette tullut näin runsain joukoin paikalle. Joo, eli tosiaan mä sanoin tuossa alussa ja kaikki ei ollut paikalla vielä, että mulla on tosiaan käden kanssa vähän ongelmia. Niin mä oon tehnyt tätä jo jonkun verran siis valmiiksi, eli mulla on täällä tämän verran tehtynä niin kuin takakansi ja sitten jo yhdisteltynä näitä. Mutta ei hätää, siis teen kyllä niin, että pääsee ihan jyvälle, että mitenkä tää tehdään. Mutta tosiaan mulla on vaan siis tommonen osa jo sitten valmiina siellä tehtynä. Niin tehdään niin, että lähdetään tosta kannesta liikkeelle. Ja sit, koska nyt tosiaan kun mä teen ATC-kokosena, niin tää ATCn koko on tuumissa, onko tää 3,5 kertaa 2,5, mitä häntä oli senteissä, 68 milliä kertaa
en mä muista, apua, 8 jotain. No, ehkä joku sieltä muistaa sen koon. Ja sitten mä oon kirjoittanut tänne itselleni muista sarana, mutta siis tosiaan kannen koko on nyt tämä, minkä mä teen tähän ATC:hen. Ja tää on vaan siis tää koko, millä mä teen. Eli 9,5 kertaa 7,5. Ja sitten pitää muistaa se sarana laittaa tänne yhdessä kohdassa. Siksi mä olin kirjoittanut itselleni siis vaan muistutuksena tänne tän. Eli tosiaan tätä... mä käytän tässä tällaista, tää on 2 millistä konepahvia. Tän on ostanut Artelieesta, muistaakseni ehkä joku 4 €, semmonen 50 kertaa 70 iso, siis semmonen, mikä tää on, arkki, miksikä sitä sanotaan, pala, no ihan kuitenkin. Ja tähän vois käyttää ihan vaan siis vaikka siis vaikka jostain, no, mulla siis hukkuu taas sanat. Tosta. Jonkun lehtiön sitä takana, niistä tulee tämmöistä paksumpaa. Tai sit voi käyttää ihan vaikka vaan jostain pahvilaatikosta kartonki. Moikka moi vaan kaikille. Ja sitten voi käyttää ihan vaikka jostain muropaketista tai muusta, niin että liimaa vaikka kaksi päällekkäin, niin tulee vähän vahvempi tai tosiaan vähän vahvempaa kartonkia. Ja koska mulla on nyt tällaista pitsiä, lentelee kaikki palaset täältä. Mulla on tosiaan tämmöistä niin pitsillä, josta näkyy toki läpi, niin mä haluan maalata tämän pohjan. Mä en halua, että se jää niin kuin näkyviin tuolta, vaikka ei tää pahan näköinen olisi täältäkään. Ja jos et halua kankaalla tai pitsillä tai muulla, niin tämänhän voi ihan hyvin siis vaikka siis ihan vaan maalata tai vaikka pistää jotain kaunista scrappipaperia tai jotakin kuviokartonkia, mitä haluaa laittaa sitten tähän kanteen. Mä leikkaan siis, mulla on ihan vaan tämmönen T-viivotin, mitä mä käytän apuna, joka on ihan kärsinyt. Ja sitten mulla on ihan vaan siis, no, mikä tämä? Mulla siis, miksi näissä liveissä mulla on aina näitä, mä en tiedä mikä tää on. Siis ihan perusveitsi, tämmönen. Ja sitä pitää vaan siis vetää useita kertoja, niin se lähtee kyllä siitä sitten. Mutta vaatii tosiaan vähän sen vakaata kättä siinä sitten, että, tai tosiaan mä käytän mulla on toi T-viivotin, niin, tai sitten vaan piirtää tosiaan, mittailee valmiiksi. Mutta mulla on tosiaan nyt tässä Stamperin tämmönen Milk White, ihan perus akryylimaali, niin mä en mitenkään super tarkkaan sitä nyt lähden maalaileen, mutta silleen, että se peittyy toi sävy tosta, tai mikä toi on toi pahvin oma väri, kun mä haluan, että se ei näy. Noniin. Tällaiset nämä mun kädet onko. Ei ihan toimi niin kuin kuuluisi. Niin tosiaan. Ja sitten mä oon ihan pyöristänyt noi kulmat sillä, mikä tää on? Tällä. VR Memory Keepersin tällä. Niin se jaksaa hyvin leikata noi kulmat sitten. Tästähän nyt olisi kaikista helpointa ollut, kun mä olisin levittänyt tämän maalin nyt johonkin tai ottanut sitä kunnolla johonkin alustalle, mutta tarvii tehdä taas kaikki vaikeasti. Joo, toi on aina vähän tämmöstä kun on kädet vähän huonossa kunnossa, tai varsinkin toi toinen ranne mulla on sellainen, ja se sitten vaikeuttaa vähän kaikkea. Siellä on vähän hermoa jumissa ja muuta, niin vähän välillä ei toimi sitten tää toinen käsi, mutta kyllä tässä vielä ihan hyvin ollaan porskuteltu.
kauheasti heiluttaaks mä tätä kameraa. Okei, timpaan paksuustanssilla pitäisi pystyä leikkaamaan tätä konekartonkia. Joo, mulla ei oo sellaisia, mutta jos jollain on, niin kokeilkaa ihmeessä, jos on helpompi. Mutta tosiaan ihan tollain veitsellä, tai mikä toi on, veitsi, niin ja sit viivottimella saa ihan hyvin leikattua. Ja sitten tällaisessa se ei oikeastaan sinällään haittaa, vaikka se olisi vähän epätasainen se reuna, koska se menee piiloon tonne ton pitsin tai kankaan tai kartongin alle, mikä onkaan sit, mitä laitat siihen. Ja tosiaan mä maalaan nyt myös nää, koska tää on tätä 2 millistä, niin tässä on aika paksu kuitenkin tää, niin se jää sit rumasti näkyy se väri sieltä reunoiltakin, niin mä maalaan nyt sen. Ja jätetään se tohon kuivamaan hetkeksi aikaa. Siinä ei kauaa mene, kun se kuivaa. Noin, sit mä vähän lunttaan, että mitähän mä oon kirjoittanut tänne. No nyt mulla on ihan tässä maalissa nämä kädet, mutta ei se mitään. Joo, tää on vähän, tää tämmönen, sit varsinkin kun niinku teet käsillä, niin tää ei ole kauhean kiva asia tosiaan, että et on tällainen. Mutta siis mä itse asiassa varmaan nyt ihan vähän pöhötän mulla on ollut varmaan joku ajatus, että miksi mä laittaisin sen kuivaan ja tekisin jotain muuta tässä välissä. Mutta kun mä en nyt muista, että mitä se on, niin mä nopeasti kuivaan sitten mun noin, se ei sen enempää tarvinnut. Ja sitten vielä niin mulla on tosiaan toi mun timpan se semmonen hiusten kuivajan näköinen meni rikki, niin mulle kun toi tommonen ehkä about 17 vuotta vanha pöhötin, että se on aikamoinen meluhaitta, mutta se oli nopeasti. Noin, eli nyt sitten mä laitan tähän tosiaan seuraavaksi tämän pitsin, eli sille puolelle, minkä mä maalasin. Ja sitten vaan taitellaan nämä reunat tänne. Mä pikkusen leikkaan tosta noita kulmia, että se ei ole ihan niin hörsyilevä. Ja tääkään ei periaatteessa, koska siihen tulee sitten vielä toi päälle toi tähän kuviokartonki tai mitä haluaa siihen laittaakaan, niin näitten ei tarvi olla mitenkään ihan supersiistit, mutta kuitenkin silleen aika tasaisesti kannattaa yrittää laittaa, että sinne ei jäisi kauheasti semmosia ryppyjä, koska sitten se ei mene tasaisesti taas toi kuviopaperi sitten siihen päälle. Ja mä käytän nyt tätä. Tässä voisi käyttää ihan mitä vaan varmastikin, koska siihen tulee tosiaan sitten vielä muuta päälle. Ja mä laitan, onhan mä kuvassa, mä laitan tonne vaan ja sitten käännän tästä tänne päälle. Ja jos nyt tässä käyttäisi paperia tai kartonkia, niin ehkä tekisin niin, että tästä voi vetää toki nuuttauslaudallakin, mutta tässä varmasti riittäisi niin, että tässä vetäisi vähän sen siihen sellaista nuuttausuraa, niin se taittuu sitten nätimmin tuohon päälle. Moikka! Kiva, kun teitä tulee sieltä koko aika lisää. Eli tosiaan nyt vaan sitten taitellaan nämä reunat tänne ja jokainen tekee sillä tavalla, kuin itse haluaa. Tän, miten on, mä teen tällä tavalla. Mä nyt teen niin, että mä taitan täältä. Tää on hirveän ehkä hankala, mä en tiedä näkyykö se. Eli mä taitan täältä
tänne kulmaan. Voi ei, näkyyköhän se? Ja sitten mä taitan siihen päälle tämän toisen kulman. Näkyykö se? Mä näin tässä vielä muutama kulma lisää tehtäväksi, niin näitä yritän näyttää kyllä sitten vielä paremmin. Eli tosiaan yritän tuolta, kun tässä on pyöreät nämä mikä nämä on? Reunat. Eihän kulma ole pyöreä, mitkä nämä on. Moikka Tuija, teen tällaista ATC-kirjasta, eli tämän kokoista pientä kirjasta. Tällaista tehdään tässä nyt kantta valmiiksi siihen. Näin, ja sitten tosiaan laitan nyt liivan tähän kohtaan ja laitan ton siihen päälle. Ja vähän aikaa saa painaa, niin sitten se pysyy siellä. Ja tällä tavalla siitä, ja sitten ei pysykään, niin tällä tavalla siitä kulmasta tulee aika kivan pyöreä. Tai siis, mikä toi niinku, eihän se ole kulma, kun se on pyöreä, vai onko se kulma? No kuitenkin, siitä tulee siis aika kiva pyöräys, ja sitten sitä pystyy vielä hyvin, mä näytän kohta, kun tää on tästä tehty, niin niitä pystyy silleen vaikka just tommosella niin kuin nuuttausluulla tai muulla, niin pystyy pyöristää vielä tuolta tällaista, ainakin kun tää kangas on tämmöistä suht ohutta. Niin. Sitten tosiaan taas tonne kulmaan ja sitten mä taitan tuolta. Ja sitten toinen. Ja tän ei tarvi olla siis sinällään tosiaan kauhean siisti, kun sinne tulee sitten, että sinne ei ihan hirveästi jää näkyviin reunaa tuolta. Toki jos haluaa jättää enemmän, niin se on ihan ok, ja silloin kannattaa ehkä katsoa, että on huomattavastikin siistimpi sitten niin kuin pidemmältä matkalta. Tonne jäi nyt joku tommonen tollainen. Ja tähän käy varmastikin siis pyöristetty kulma, kiitos. Hola! Joo, tähän käy siis varmastikin mikä tahansa muukin liima. Tai jos haluaa sitten vaikka, jos laittaa kartonkia tai muuta, niin sitten ihan vaikka kaksipuolinen teippi on varmasti ihan hyvä ajatus. Ja niin käyttäkää niitä matskuja, mitä teillä siellä löytyy. Noin, ja sitten vielä tää viimeinen osio tästä. Tää on aika helppo ja nopea. Sanotaanko, tää suurimman osan ajasta tässä vie niin kun, moikka Lotta, vie toi ATC-korttien stanssaaminen, tai jos sulla ei ole stanssikonetta tai ATC-stanssia, niin se leikkaaminen. Se vie aika lailla aikaa. Ja sitten niiden liimaaminen toisiinsa. Tää on sinällään aika helppo ja nopeita muuten. Niin ja toki tää, että saat leikattua tämän kannen, niin jos leikkaat just tällain tästä konepahvista, niin se vie toki oman aikansa, että siitä sit saa siistin ja muuten kun käsin sitä leikkailee, mutta muuten tää on hirvittävän mukava ja helppo ja nopea tehdä. Ja tosiaan tähän ei ollut mitään ohjetta, että mä oon ihan itse tämän niin kuin yrittänyt aivoitella, jotenka jos jostain löytyy joku helpompi ja parempi ohje, niin käyttäkää toki sitä. Tää on tämmönen niin kuin meikäläisen aivoille tehty. Ja nyt kun mulla tosiaan on, täällä on tää, niin mä näytän vielä. Mulla on siis ihan tämmönen jonkun nuuttauslaudan mukana tullut, niin täältä voi vähän sen käydä pyöristelemässä näitä vielä tällain tarvittaessa. Niin tää aika kivasti siis tää kangas ja varmasti siis paperikin kyllä niin kuin sit pyöristää sitä. Noniin, ja nyt tämän takia mulla on täällä tää muista sarana. Niin, koska nyt tähän väliin, ennen kuin laitetaan tämä, mikä tää on tää
kansipaperiasia. Huomaatteko kuinka on tosi ammattilainen? Niin, nyt tähän pitää laittaa tosiaan sarana. Ja saranana mä oon käyttänyt ihan tällaista tää on siis värjäämätöntä peruspuuvillaa. Niin ihan siis eurokankaasta. Tää taitaa olla ehkä joku 3 € metri. Mutta tässä voi käyttää taas ihan mitä haluaa. Tässä voisi käyttää myös ihan hyvin paperia tai siis kartonkia. Kannattaa vaan katsoa kun nuuttaa, että nuuttaa niin kuin paperin syiden niin kuin silleen oikeaan suuntaan, että se ei lähde murtumaan. Ja ehkä sitä kannattaa, jos se on vähän semmoista heikompaa kartonkia, niin ehkä vahvistella jollain vasiteipillä tai jollain, koska sitten kuitenkin avataan tosi paljon. Niin sen takia mä oon jotenkin ajatellut, että kangas on paljon parempi. Ja tosiaan nyt ennen kuin laitetaan tää sisäkansipaperiasia, niin sarana pitää tulla siis tänne sisälle, jotta me saadaan sivut alkamaan tästä. Ja voin kertoa, että olen ehkä tehnyt joskus pari virhettä tämän kanssa, niin sen takia kirjoitin tämän tähän. Mutta tosiaan ihan vaan sitten taas liimaa tai mitä itse haluatkaan käyttää. Tässä jos käyttäisit pelkästään paperia, niin ehkä voisi olla jopa, että se 2-puolen teippi on kaikista parasta. Ja tosiaan nämä on noin 2,5 kertaa 7,5 nämä mun saranasuikaleet, vai miksikä näitä nyt sitten sanoisin. Ja se tosiaan tonne. Ja mä oon jotenkin pitänyt siis sillä tavalla, että en yritä laittaa mitenkään niin, että olisi kahden keskellä, vaan sillä, että se tulee tarpeeksi tänne. Sitten sä pystyt, sillä ei ole mitään merkitystä siis, että kuinka paljon se menee sen toisen sisälle. Sä pystyt niin kuin tässä kohtaa, kun tää toinen tulee tänne, niin sillä ei ole väliä, vaikka se olisi niin kuin vähän tai paljon. Eli sitä ei tarvitse niin kuin tässä kohtaa vielä mallailla, jos niin kuin oli niin kuin fiksusti selitetty. Että ei tarvitse ruveta miettiä, että se on justiinsa siinä puolessa välissä tai muuten. Koska sen pystyy sitten tossa, sitten kun tekee nyt se ei halua kyllä pysyä siinä laisinkaan. Laitetaan nyt kunnolla. Niin, kun laittaa sen seuraavan siihen, niin sitä pystyy sitten siinä. Tässä kannattaa toki korkeussuunnassa katsoa, että se tulisi about keskelle. Ja jos haluaa, niin toki voisit käyttää vaikka niinku täältä kaveria vähän mittana, että onko se samalla kohdalla. Mutta mä oon jotenkin tehnyt sille aika suurpiirteisesti, koska tää on käsin tehty ja saa olla vähän semmoisen näköinenkin. Niin. Eli tosiaan sarana ja sitten tää sisäpaperi. Ja sisäpaperi on niin, että se on, kun tää kansi on 9,5, niin muistaakseni, tässä ei siis varmaan ole, kun mä voin mitata sen toki. Tää on niin kuin 7,3 senttiä ja 9,2. Okei, ehkä 3. Joo, 3. Ei ole silmälaseja, niin en näe. Eli siis 2 milliä on otettu pois niin kuin korkeudesta ja leveydestä, niin silloin sitä jää pikkusen näkyviin tonne. Ja mä en sen takia tehnyt ihan samankokosta, kun mä ajattelen, että sitten käytössä, että jos ne on ihan niin kuin tälleen toisissaan kiinni, koska tässä on kuitenkin tää kangas, niin se jää aina vähän sen täältä tälleen, niin sit saattaa lähteä sitten lörpsyttelee jossain kohtaa tai repeytyy tai muuta, niin siksi mä ajattelin, että jättää ihan pikkusen tohon tollain niin kuin reunaa. Ja sitten taas vaan liimaa. Ja sanokaa, jos mä menen kauhean nopeasti, jos niin, tai haluatte kysyä jotain, niin kerron kyllä sitten.
Joo, tolla tulee kyllä tosi kiva niin kuin tasaisesti saa noin kulmat, kun vähän jaksaa näpertää niitä reunojen kanssa, eikä se ole oikeastaan mitenkään kauhean paha näperrys. Kannattaa tosiaan painaa aika hyvin ne alas, niin sit sinne ei jää niinku semmoista kauheata pylpyrää, että se kauheasti sitten haittaisi tätä. Ja nyt pahoittelen, jos niin kamera kauheasti heiluu, toivottavasti kukaan ei saa mitään matkapahoinvointia. Vähän sen täältä reunoilta sitten painan sitä, kun tosiaan toi pitsi vähän tommosta möykkystä, niin yrittää vähän painaa sitä sinne. Näin. Nyt meillä on täällä kansi valmiina. Ja ja sitten lähdetään laittamaan sivuja. Eli tosiaan mulla on täällä nämä ATC-kokoiset. Mä oon leikannut nämä, onkohan se X-kut. Mulla ei ole siis sitä eikö onhan mulla ei yhdestä, hetkinen, katsotaan. Täällä se on siis tämän merkkinen. Ei ollut X-cut kuin extra, miten tää sanotaan. No tämmönen kuitenkin, tällainen merkki. Niin tätä saa ainakin Nannalta. Niin tosiaan ihan tämmöinen, on semmonen perus ATC. Siinä samassa paketissa tulee myös sellainen niin kuin kapeampi tai pienempi, millä voi sitten kerrostaa tätä. Niin tää on tosi hyvä semmonen perus ATC-stanssi kyllä. Suosittelen. Ja hintakin taisi olla joku 7 €, että ei kovin kallis. Joo, niinhän siinä lukee. Tossa kyllä. Joo, hyvä, kiitos Pia. Mutta sitten tosiaan lähdetään laittamaan niitä sivuja. Ja nyt, mä en tiedä näkyykö sitä kauheasti tähän, kun mä oon leikannut tosiaan stanssilla, niin toinen puoli on tämmönen vähän pyöreämpi. Ja sitten toinen on tämmönen, mä en osaa nyt selittää, mutta siis siitä näkee ihan selvästi, että kummin päin se on stanssattu. Niin mä teen sillä tavalla, että nyt nämä niin sanotusti nurjat puolet, eli nämä tasaiset puolet tulee vastakkain ja tämä pyöreämpi puoli jää etupuolelle. Eli tosiaan mallataan vaan tohon ja nyt kannattaa tehdä niin, että yksi kerrallaan, koska muuten sieltä saattaa helposti jäädä se sarana laittamatta. Voin kertoa. Ja mä jätän tollasen ton verran ehkä sinne väliä. Että kuitenkin jos tekee sille, että haluaa tehdä vähän kerroksellista sinne niihin sivuihin, niin siitä ei tule semmoinen ihan kauhean pullukkainen. Niin vähän sen jättää tonne väliä ja sit vaan painetaan tämä saranappala kiinni tänne. Ja nyt ennen kuin laittaa sen päällipalan, niin laitetaan tämä toinen sarana tänne kiinni. Koska muuten se jää sitten laittamatta. Ja yrittää sille, että suurin piirtein samaan kohtaan, mutta ei ole niin mun mielestä, että en lähtisi nyt millään viivottimella näitä mittailee. Joo, tuolla on tosi paljon ihania kaikki erilaisia noita settejä tuohon ATC ja muihin juttuihin kyllä tuolla Crealisilla, mitenkä se sitten ikinä lausutaankin. Näin, ja nyt sitten vaan, eli tosiaan tämä tulee tähän päälle. Ja mä laitan liimaa tänne, ja toki tämän voi tehdä taas, jos haluaa vaikka tuolla kaksipuolisella teipillä. Ihan mitenkä haluaa. Ja mulla on tässä käytössä, muistaakseni, jos mä ihan kauheasti valehtelen, niin 220 grammanen kartonki. Niin mutta tässäkin taas tämän voisi ihan hyvin tehdä paksummasta tai sitten toki kannattaa vähän miettiä sitä, että jos tekee kauheasti paljon paksummasta, kun tää tulee sitten tuplasti kuitenkin, niin että kannattaako
kuinka paksua, että sieltä tulee aika bulkki sitten siitä koko kirjasta, varsinkin kun laittaa sinne vielä tavaraa sitten sisälle. Niin mä oon tykännyt, mun mielestä tää on ollut ihan tosi hyvä kartongin paksuus. Kauhea kuin tätä, mutta siis irtoaa ilmeisesti akryylimaalia nyt käsistä koko aika, niin tää on ihan tämmönen. Näin. Sitten otetaan toi jo tuohon ennen kuin mä unohdan sen loppupätkän. Eli tää on tosiaan vaan sitten tällainen samalla tavalla tehdään niin kuin loppuun asti. Ja mä suosittelen niin, että kannattaa tehdä ensin molemmat kannet valmiiksi. Ja muistaa laittaa ne molempiin ne saranat. Ja sitten lähteä tekemään nämä sisäsivut sinne kiinnittelemään. Noin. Ja nyt, koska mulla on täällä tää valmiina tää vanha pätkä jo, tai siis vanha, mikä vanhaa, mutta siis valmiiksi tehty pätkä. Siis ne tehdään suoraan ne ATC, tai niin kuin, mitä sä ikinä haluat, ne tehdään suoraan tähän korttiin tai tähän sivuun. Ja mulla on tosiaan nyt kehitteillä sellainen, että mä yrittäisin saada niin jollakin tavalla tällainen samalla tyylillä tehtyä niin kuin ihan vaan semmoiset taskut, niin kuin läpinäkyvät, mutta se on nyt vähän vielä kehitysasteella, että katsotaan. Mutta siis tämän nimi on vaan ATC-kirjainen sen takia, koska tämä on ATC-kokoinen. Mutta joo, tässä nyt ei pysty vaihtamaan, kun tämä on vaan niinku tämmönen siis valmis kirjainen. Mutta tosiaan, ei mä laitoin sen väärin tai... Ei kun en laittanutkaan, kun toi on. Joo. Niin, ei pysty vaihtamaan tässä. Mutta siis tosiaan yritän saada jollakin tavalla tehtyä sellaisenkin, missä sit pystyy vaihtamaan niitä, mutta se on vielä kehitysasteella se. Tämän nimihän olisi voinut olla vaikka joku muukin kuin ATC-kirjainen, mutta siis ihan sen takia, koska nämä kortit on nyt sen kokoisia, niin nimesin tämän näin. Ja sitten kun käyttää liimaa, niin nämä saa aika kivasti sitten laitettua oikeille kohdille nämä kohdistettua. Mutta siis tässä nyt kaikessa yksinkertaisuudessaan, ja mä laitoin nyt tähän 6 korttia, eli 12 toisin sanoen, koska molemmat puolet on käytössä. Ja niin tässä olisi sillä, että voisi koko kirjasen vaihtaa. Tää olisi aika kiva. Ja tämänhän voi tehdä siis toki niin, että täällä olisi vaikka vaan 3 ja sitten olisi niin kuin molemmin puolin tai niin, että tehdään 6 ja sitten toisella puolella voisi olla jotain, vaikka joku runo tai quote tai jotain muuta siihen kuvaan liittyvää tai mitä ikinä. Mutta tosiaan yritän saada vielä sellaisen aikaiseksi, missä saa myös ne kortit vaihdettua tänne, eli olisi niin kuin läpinäkyvät nämä. Mutta tosiaan, kirjainen näyttää nyt täältä kaikessa yksinkertaisuudessaan ja toisinpäin lähtee samalla tavalla täältä. Näin. Ja 6. Ja sitten ei ole väliä kumpi on etukansi, kumpi takakansi, koska molemmat on samanlaiset. Ja mä oon siis sillä tavalla, että mä en ole koristellut näissä näitä takakansia. Takakanne voi koristella halutessaan. Halutessaan kyllä, mutta itse en ole tosiaan koristellut niitä takakansia. Periaatteessa, koska sehän voi olla myös etupuoli, niin voisi olla ihan silleen fiksua niin kuin koristella se takakansikin, mutta en ole tosiaan nyt siihen lähtenyt. Ja nyt tässä sitten, kun tosiaan nauha on, kun täällä ei ole sitä niin kuin selkämystä, vaan tämä nauha pitää sitten ne yhdessä, niin nyt kannattaa miettiä myös sit sillä tavalla, että miten sen koristelee. Mulla on siis aika paljon koristelua ja mä saan sen nauhan sinne koristelujen taakse piiloon. Ja se kannattaa nyt laittaa sitten ennen, kun lähtee koristelemaan tosiaan. Koska joo, kai se varmaan voi laittaa jollakin tavalla, eihän siinä ole pakko olla esimerkiksi kiinni, että sehän voi olla vain irrallinen nauha.
Mutta se, että jos sä laitat sen vaan niin kuin tästä ja sitten tästä kohdasta, niin silloinhan tää leviää täältä takaa. Eli tosiaan tää nauha pitää sen sitten kasassa. Ja kannattaa sen verran pitkä nauha laittaa, että sitten kun sinne tulee tavaraa väliin, niin siinä on sitten niin kuin, tilaa kuitenkin sit kiinnittää se. Eli mulla on nauhana tällä kertaa nyt jotain tällaista. En siis tiedä yhtään mitä tämä on. Tämä. Ei kiva, joo, tällaisesta olisi kyllä kauhean kiva tehdä joku vaihto niin. Ja tässähän voi tehdä siis toki niin, että ne ATC-kortithan voi tehdä vaikka valmiiksi ja sitten vasta tehdä tämän kirjasen, että ihan kuinka haluaa. Ja tosiaan tätähän ei ole pakko siis tehdä niin kuin ATC-nä, vaan se voi olla joku junkkis tai art-journalina ihan mennä vaan, koska se voi olla se koko mikä tahansa. Ja periaatteessa paperina voi olla mikä tahansa, kunhan se vaan niin kuin, pysyy silleen niin kuin ryhdissä ja se kestää liimaamista tai muuten. Niin. Sitten mulla on nyt tosiaan tällaista, mä en tiedä mistä tää on ja mä en tiedä mitä tää on, mutta jotain nauhaa tää on kuitenkin. Niin tässä kannattaa nyt tosiaan miettiä sillä tavalla, että tää, mikä menee tänne takakannen yli, eli täältä puolelta, sen pitää toki olla vähän pidempi, koska se kiertää koko tämän kirjasen. Niin mä tykkään enemmän vähän liioitella, kuin ottaa liian vähän, koska liioiteltua pystyy aina sitten niin kuin... Ei, tää on siis ihan jostain askarteluliikkeestä jotain. Tää on niinku... Tää on vähän sen tuntusta, kun tiedättekö, kun jollain tämmöisellä hienolla rouvilla on sellaisia huiveja. Tää on vähän sen tuntusta. Mä en oikein tiedä, mitä tää niinku on. Mutta mä tosiaan, mä en tiedä näkyykö tää nyt kokonaan. Otan nyt tollasen. Vähän liioittelen tässä, että se ei jää liian lyhyeksi. Mä voin tän vielä mitata. Tää on nyt... Tää on varmaan joku 70 senttiä. Sitten ehkäpä 30 ja 60 ja... No joo, noin 70 senttiä otin tähän. Ja tää on siis aivan liikaa, että varmaan joku 50kin riittäisi. Mutta ei voi ikinä olla liian varma. Näin, ja mä annan tän olla ihan tällaisenään tällainen paksuna. Tässähän mulla on molemmissa tämmönen tosi ohut nauha. Niin. Ja mä luulen, että tää on varmaan sellainen nauha, mikä elää sitten tässä, kun tätä availee ja käyttää ja muuta kaikkea. Niin että se lähtee varmaan täältä ehkä purkautuun ja mä luulen, että se saattaa myös vähän sen, tää on vähän tämmöistä pikkusen joustavaa. Mutta tosiaan mä teen nyt niin, että mä mittaan sen tosiaan, että mä käännän sen ympäri tänne ja katon, että se jää vähän pidemmälle se alempi nauha. Ja sitten liimaa, siis mä vaan ihan liimaan sen nyt tähän kanteen. Ja tässä riippuu toki kuinka paljon sulla on nyt sitten niitä koristeita, mutta ihan super paljon sitä liimaa ei tarvi välttämättä. Mäkin laitan ehkä vähän turhan paljon, koska kaikki se koriste tulee tähän päälle kuitenkin, mikä pitää sen sitten kiinni tuolla. Tää voi hyvin olla jotain pirimaa. Mulla ei ole siis mitään hajua, koska tää oli sellainen löytö tuolta, kun mulla on siis kaikki askartelukamat tässä kaapeissa, tässä mun askartelupöydän vieressä. Plus sitten mulla on sellaisia, mitä mä en käytä ihan hirveästi, niin mulla on 3 banaanilaatikollista esimerkiksi tuolla sängyn alla ja sitten 4 sängynalluslaatikkoa vielä sohvan alla. Niin löysin tän siis sieltä sängyn alla olevasta laatikosta, kun etsin jotain ihan muuta. Niin mä en todellakaan siis tiedä, että mikä tää on, mistä tää on ja kuinka kauan tää on mulla täällä ollut. Mutta tässä voi tosiaan käyttää ihan niin kuin mä oon käyttänyt täällä, siis ihan perus tämmöistä pitsinauhaa. Ja tää pitsinauha on oikeasti ollut varmaankin valkoista, ja tää on ihan kissankarvoissa. Mutta mä oon siis värjännyt tän niin, että mä oon laittanut
astiaan vettä ja sinne mustaa akryylimaalia ja tän uittanut siellä. Niin siitä tuli sitten tuollainen. Noin, ja sitten se on nyt siinä, niin lähdetään koristeleen sitä. Mä oon tänne jo keräillyt kaikkia tämmösiä. Tää on mun tämmönen dia, tää on siis auki täältä. Periaatteessa tänne voisi vielä laittaa jotakin sisälle, minkä saisi sitten nostettua. Eli tää on tämä Timpan 665930 tanssisetistä tämä. Elikkä nyt tarviiko tällä nyt sen kummemmin näyttää, mutta näytän nyt kuitenkin. Tämä tällainen. Tää on kiva kokoinen, sopii justiinsa hyvin mun mielestä tähän. Sitten paperikkona mulla on tällainen, näkyyköhän tää tää on Mintein tällainen Written Memories. Tää on vuodelta 2021. En tiedä saako tätä enää. Craftelieriltä saattaisi mahdollisesti saada, jos ei muualta löydy. Siellä on kaikkia sellaisia vähän vanhempiakin settejä, jos haluaa tätä samaa paperia käyttää kuin mulla on tässä. Ja sitten Satu ehkä osaa sanoa, mistä tätä saa. Olen saanut tätä Satulta joskus. Tätä on kahvilla värjäilty. Ja moikka Asta. Mä tallennan tän ja laitan kyllä sit YouTubeenkin, niin ehtii kattoon sitten. Apuna mukaan kädet on tosi kivan näköiset, mutta siis tällaista laitan tänne sivuun samalla tavalla kuin noissa muissa. Ja sitten mulla on tällaisia, siis tiedättekö kun niin onks mä hillannut noin monta vuotta paperikkoa vai? Voi hyvin olla. en mä muista. Voi olla, että mä oon ostanut ton siis 2-3 vuotta sitten ehkä ton paperikon. Mä en ole vaan käyttänyt sitä, niin kuin ei mitään muutakaan yleensä. Mutta siis mulla on tällaisia. Siis mä inhoon ötököitä ja pelkään kaikkia ötököitä luonnossa oikeesti. Mutta nämä on ihan hirmusöpöjä tälleen askarrellessa. Toiset ei varmasti tykkää, mutta mun mielestä näitä ihan tosi söpöjä. Ja nämä oli jotenkin ihan niinku superihania, nämä tämmöiset kukalliset. Nämä on Etsystä, siis semmoinen ihan niin kuin PDF-tiedostona tulee tai JPG, en muista. Mä oon siis koonnut ne A4 kokoiselle ja tulostanut ja sitten leikannut ihan käsin. Kun mä en halua, että siihen tulee sitä valkoista reunaa. Voin kertoa, että näiden kaikkien pienten leikkaaminen on sellainen tuska, mutta kun se on hirmuisen palkitsevaa sitten, kun sitä valkoista reunaa ei ole niissä. Niin, tällaisia ajattelin, että joku heistä laitetaan tähän. Sitten mulla on tällaisia, mitä mä oon leikannut joskus johonkin muuhun prokkikseen. Hirveä määrä. Nämäkin on semmoisesta Mintein sellaisesta kukkakirjasta, missä on siis pelkkiä kukkia, tämmönen niinku kapeamallinen kirja. Toi ei kuulu tänne toi simpukka. Tällaisia ajattelin, että laitetaan, ne sopii aika kivasti sävyihin. Sitten mulla on Timpaan tällaisia jotain. Toi ei ole Timppaa, mutta tällaisia, mitä nämä on. Mä voin katsoa ne tosta, jos joku haluaa niin tietää, mistä seteistä nämä oli. Sitten mulla on yhdestä ATC-korttiprokkiksesta jäänyt tällainen yksinäinen, mikä tää on, chipboard, tämmönen kuvio. Mä oon tässä tehnyt niin, että mä oon embossannut valkoisella noi pylpyräiset. Ja sitten täällä oli joku tämmönen, jostain jäänyt tämmönen kellonpuolikas. Oho. Tätä sekin voisi olla ihan ok. Voin katsoa ne. Mulla on tällaisissa laatikoissa siis nämä timpat, nämä tämmöiset. Niin askartelussa ötökät on tosi jees, mutta sitten niinku oikeesti nope. Joo. Elikkä setti toinen on tollanen. Curator.
Ja sitten toinen on Number Stripes. Tällaiset. Nämä on nyt nämä niin kuin, mun mielestä niin kuin snippetit. Eli näitä ihan pikkaraisempia. Näin. Ja sitten, koska tää on aivan liian valkoinen, niin me vähän sen... Ai niin, ja sitten hei tällaisia ehkä laitetaan vielä sinne sitten. Pink Fresh Studio. Ostin juuri kun kävin Nannalla. Näitä oli kaikkia eri värisiä siellä. Aivan ihania tämmösiä puolihelmi-asioita. Niin laitetaan tollasia, mutta tehdään niin, että ihan ensimmäisenä mä vähäsen tätä. Mulla on tällainen Satun suosittelema sävy. Ja tää oli siis ihan tosi hyvä. Tää oli niinku Satu suositteli leimailuun, mutta tää oli mun mielestä ihana myös siis tähän tällaiseen tupsutteluun. Koska tää ei oo mitenkään super niin kuin hyökkäävän päälle käyvä sävy. Niin tää oli aika kiva. Ihan vähäsen vielä. Ja vielä vähän. Kun ei voi ihan supervalkoista laittaa mun mielestä tohon, kun nämä on niinku tommoset luonnonvalkoiset. Vähän ehkä väriltään huonot valitsin tähän, mutta kun mä tykkään tästä sinisestä ja se sopii hyvin noiden ötököiden kanssa, niin. Joo, ja sitten kun nämä on tosiaan kahvivärjätty tää. Joo, mä leikkaan kaikki nämä tällaiset ja kaikki kukat ja kaikki käsin ja ihan vähäsen jopa sillä, että mulla siis pysyisi niinku toi käsi silleen niin kuin edes jossakin kunnossa, että mä pystyisin näitä askarteluja tekemään. Mä pelkään sitä, että se jossain kohtaa sanoo, että nyt ei enää tehdä. Niin nyt yritetään tehdä mahdollisimman paljon sitten. Mä oon vähän sitä mieltä, että ehkä vielä vähäsen. Vielä vähäsen tänne. Oi, nyt taas tulee merisairaaksi siellä porukka, kun tää liikkuu tällä. No niin, se saa olla. Siinä tulee kaikkea muuta vielä päälle sitten tosiaan. Noin. Ja sitten mä niinku teen ensin sillä tavalla, että mä vähän suunnittelen ja sitten mä lähden liimaileen. Olisi varmaan ihan ok tehdä myöskin niin, että vaan nyt lähtisi ryöpyttelemään ne kaikki tähän näin, koska kun mä tähän nyt suunnittelen jotain, niin sehän ei näytä enää samalta sitten, kun mä rupean niitä liimaileen. Mutta siis mä haluaisin ehkä niinku tän tänne. Toi on varmaan vähän liian iso. Sitten mulla on tosiaan, mä voin näyttää vielä näissä. Täällä on kans toi samanen dia. Täällä on alla sellaista semmonen 3D-embossaus, mikä folder-asia. Pitsi, niin se on täällä alimmaisena. Sitten on kaikkia näitä. Täällä on vähän nuottipaperia ja jotakin tämmösiä. Mä voisin muuten itse asiassa, sen takiahan mulla on tässä näitä. Että mä voisin ehkä, mutta mä mietin, että onko nää nyt liian ruskeita tänne. Tää on mun mielestä edelleenkin nyt liian vaalea. Tää ei nyt... Mä menen varmaan pilaan tää vielä. Kun mä niin sitä liikaa. Nyt lähden täältä. Ja nyt en halua enää lähteä leikkaamaan uutta. Ja katsotaas. Tuleeko tähän niinku liikaa kaikkia eri sävyjä? En mä tiedä. Voi varpu rakkaa.
tyttö pakkaa mökkireissua varten tuolla. Niin. Sitä voisin ottaa vähän tästä. Tää on ihan tämmönen, kattokaa ihan oikeesti niinku tämmönen jossain vesivahingossa. Varmaan, en tiedä. Ja tää on tää nuottipaperi on siis sellaista, käytiin tossa ehkä toukokuussa olisiko ollut, kun oli täällä Tampereella. Oli joku antiikkikirja, mikä messu. Niin niin. Sieltä löysin tällaisen, mä voin näyttää sitä tässä. Tällaisen aarteen. Tää on siis 150 vuotta vanha tällainen nuottikirja. Niin siitä sitten repäisin sivun ja ensin kyllä vähän hirvitti, mutta mutta käyttöönhän mä sen niinku ostin. Mutta jotenkin hirvittää silti noin vanhaa repiä, mutta ei voi mitään. Vaalea marjakukka. Mikä on vaalea marjakukka? Tätäkö meinaat? Vai mikä on vaalea marjakukka? Nyt en hukaa. Ja sitten tosiaan nyt vaan tänne vähän jotain. Lähdetään sitten vaan. Ja tätä voi koristella niin paljon niin vähän kuin haluaa. Että mä otin vähän tämmösiä sinisiä tänne. Jos saadaan sidottua vähän sitä sinistä väriä. Mutta nyt mä mietin, että onko nämä ihan liiankin sinisiä sitten. Ja ehkä ei. Katsotaan. Tänne kans kukkia. Tonne joku lehti tonne. Toisin. No niin. Tuolta tommonen turkoosikukka. Onko se liian iso? Joo. Ja sitten se meidän tulisi tälleen tähän koholle. Tää on meidän päätähtemme. Ja nyt sitten, että kuka se näistä on. Ei toi. Kumpi olisi parempi, tämä kuoriainen vai tämä siipiläinen? Onkohan tämä mehiläinen? Kyllä se varmaan on. Voisi olla leppäkerttokin, en tiedä, joku kuoriainen se. Joo. Mäpä teen nyt niin, että mä otan tosta ton kuumaliiman ja mä pistän ton kynän laturiin. Tai siis laturiin kun kuumenemaan. Mä liimaan tän tuolla kuumaliimalla. Kaikki muut mä laitan luultavasti kipaan ihan liimalla kiinni. Mutta tää on vähän tämmönen, kun tässä on tällainen verkkoasia, niin mä koen jotenkin, että se pysyy paremmin niinku tuolla kuumaliimalla. Koppakuoriainen, joo. Se on, joo, siis tämä. Tää on tosiaan tällainen chipboard-kuvio, tällainen jostain, varmaan Minteen jostain sellaisesta. Niin on semmosia 30x30 arkkeja, missä on kaikkia tämmöisiä kukkasia. Tää on sellainen ja mä oon tosiaan vaan tonne päähän tai noihin pylpyröihin niin embossannut valkoisella, niin siitä tulee sitten tämmönen. Tässä voisi olla aika kiva, jos siinä olisi vähän jotain kimalletta tai joku värikin voisi olla ihan kiva vaikka sitten noihin. Sitten
Nyt pitäisi olla toi, niin päästään laittamaan toi tonne. Miten teillä on leiri mennyt? Ootteko jaksanut käydä livejä katsomassa ja osallistumassa ja ootteko osallistunut vaihtoihin? Itsehän lähdin sillä tavalla tähän leiriin, että en tee muuta kuin vaan siis tämän liven ja katson muiden livet, mutta hups, olen siis osallistunut nyt 4 vaihtoon, joista yhden olen siis tehnyt jo valmiiksikin eilen, mutta niin. Tämä menee aina näin. Näin, eli se saa olla siinä ja sitten nyt mä poistan nämä kaikki täältä ja luultavastikaan näemme yhtään samalla tavalla kuin ne oli siinä, mutta se ei haittaa mitään. Mutta tosiaan niin kuin tuossa näkee, että kuinka paljon mä laitan mitä koristeita siihen päälle, niin tämän nauhan ei tosiaan, se ei jää kauheasti näkyyn sieltä ja siihen ei ihan super paljon tarvitse laittaa liimaa. Sirja on kattonut vähän livejä, mutta se on ihan niin pelkästään jo kiva katsella, kun muut tekee, jota niistä saa vähän inspistä ja niin ei aina tarvitse tehdä niin paljon. Sitten mä vähän sen tällä samaisella vähän tuputtelen nyt nämä kaikki reunukset täältä nopsasti. Niin saadaan vähän yhtenäistä tänne. Näin. Ja meillähän on toi neiti siis sanonut koppakuoressa on kokkapyöriäinen, kun hän on ollut pieni. Niin ehkä me laitamme sen kokkapyöriäisen sinne sitten. Ja tänään ollaan säästytty kissoja riehunnalta, koska he on nukkumassa. Mutta nyt varmaan kun mä sanon tän, niin hän alkaa siis riekkumaan tuossa luultavastikin. Paitsi täällä on varmaan niin lämmin kyllä, että tänään ei ole sellaista samanlaista showta kuin oli esimerkiksi tuossa kevään livessä, kun he vähän pisti meneen tuossa. Mulla on siis kaksi kissaa täällä. Niin joo, pitäisikö vähän, saadaanko me vähän näihin jotain väreitä? Joo, ja valkoista, joo, noin. No niin. Katsotaan sitten. Mä lähden nyt vaan tosiaan siis ihan liimailemaan. Ja tää on Pebble Beach ja Archival Ink. Ja ainakin Nannalla oli, koska sieltä ostin omani juuri torstaina. Niin. Ja tää ei ole siis todellakaan mitenkään Nannan sponssaama video. Oi, eihän se edes näy, kun mä näytän ihan jonnekin ihan muualle sitä. Näkyykö nyt? Joko tää kuva tulee niin jäljessä? No niin, nyt ehkä. Noin. Ja tosiaan mä en niin liimaa mitenkään silleen, että olisi niin joka paikasta kiinni. Saa jäädä vähän silleen hörsyilemään tänne. Samaten tää. Mä mietin sitä, että laittaisinko mä tätä ihan vähän koholle. Voisin kyllä laittaa. Joo, mäpäs nappaan tosta. Mä en laita siis mitään kohotarraa tänne, vaan mulla on tällaista siis. Tää on itse asiassa, kuulkaas, viime vuoden kesäleirillä mä tein sellaisia meriaiheisen semmosen tag flip-puukin, tein siitä livenkin, niin nää on siitä ylijäämää. Niin tää on tämmönen, en tiedä näkyykö tää kauhean hyvin, mutta tässä on siis 2 kartonkia, valkoista kartonkia ja sitten siellä on semmonen vähän paksumpi vesiväripaperi tuolla välissä, niin tää on oikein hyvä tämmönen, millä voi siis kohottaa. Mä en heitä tämmösiä ikinä pois, kun tämmösissä välttämättä ei se kohotarra ole aina se paras. Niin
mä luulen, että tää voisi olla ihan hyvä. Joo, mäkin otan siis usein kuvan, mutta nyt kun mun kuvausvälineeni on tämä puhelin, niin mä en voi ottaa kuvaa tästä. tästä niin Mutta tosiaan leikkasin nyt 2 tällaista palasta tätä. Ja tässähän voisi käyttää just vaikka chipboardeista jää yli niitä palasia tai laittaa vaikka sitä konepahvin paloja tai jotain tänne. Mutta ihan hyvin varmaan siis toimisi myös niin kuin kohotarrat, mutta mä ajattelen, että se on ehkä vähän turhan pehmeä sit, kun tää tulee kuitenkin niin kuin sellaiseen kirjamaiseen käyttöön. Niin, en mä tiedä, siis mä varmaan vaan kuvittelen, mutta Noin, niin sitten mä laitan tän vähän sen vinoon tollain. Näin. Nyt sinne mahtuu hyvin laittaa kaikkia niitä kukkasia tonne alle. Sitten tarvii vaan katsoa, että kuinka ne tulee. Nyt kun siellä on, no joo, se menee ihan hyvin sinne. Ups. Liimaile vähän, mistä se sattuu. Onhan mä vielä kuvassa, on hyvä. No, noin. Toikin olisi voinut olla, otetaan se vielä pois. Ups. Toi voisi olla kans vähän koholla. Mulla on tässä, nyt mä teen, mulla on vaan siis ihan, tässä oli tämmönen ylimääräinen kartonginpala, niin mä leikkaan nyt siis sen näin, että tää siis laitan 2 tällaista kartonginpalaa siis päällekkäin ja teen niistä sen kohotuspalan. Koska jos mä laitan sinne samalla lailla kuin tonne, niin se nousee tonkaan samalle korkeudelle, mitä mä en halua. Eli siis tosiaan nyt vaan se nousee vaan ihan vähäsen tästä. Sen ei tarvitse nousta ihan kauhean paljon. Tää ei varmaan kauhean hyvin näy, mutta... Ja tähänkin on varmaan joku fiksumpi tapa, mutta nyt mennään näin. Noin, se nousee, mä en tiedä kuinka hyvin se näkyy, mutta se nousee ihan vähäsen, niin se tekee huomattavastikin paljon enemmän siihen niin kuin ilmettä kuin se, että se olisi ihan samalla tasolla sen toisen kukkasen kanssa. Ja sitten laitetaan tänne ylös. Nyt mietin, että toi tulee tonne. Joo. Noin, sit mä halusin tonne vielä yhden lehden tonne alle. Tonne. Ja sit mä teen tälle ruusulle saman asian kuin tolle äskeiselle ruusulle tuolla. Elikkä leikkaan nyt vaan 2 tällaista palaa. Noin. Tonne. Jaha, no nyt se alkaa se kissan huutaminen. Voi voi, hänellä on hirveetä kun toinen nukkuu. Mä pikkusen en voi olla niinku vähäsen rupsuttelematta tätä. Näin, se ei ole ihan täydellinen. Vähäsen tällä, ei paljon, mutta vähäsen. Ja se tonne. Haluan niin toi noin päin. No. Noin. Sellainen sitten. Tämä. Se ottaa kiinni about näistä.
Laitetaan se tuohon. Koppanali. No niin, hyvä. Sitten mä haluan tota sinistä vielä tonne, niin mä laitan sen nyt, vaikka se ei ehkä... mä vähän tätäkin tällä. Se on vähän tummempi kuin nämä muut, mutta kun... Tää on kovin iso. Toi ei ole ihan, ja tossa ei ole ihan niinku oikein edes sinistä tossa yhdessä. Niin mä laitan sen tonne. Oma paha on kirjani. Eikö niin? Mennäänpä sitä joudun katselemaan. Ei vaan. Mutta kannattaa vähän tehdä aina silleen. Ei se ole niin justiinsa, vaikka mua on ehkä huonoin sanoa näin, kun mä oon jotenkin tosi tarkka aina. Mutta joo, sitten me laitetaan tää koppana tänne. Nyt mä leikkaan sille taas sitten tästä, missä oli tätä pahvia päällekkäin, niin näitä osioita tänne sitten, että saadaan sitä vähän koholle. Toki tässähän on vähän sellainen nyt, kun nämä on niinku tosi ohuita, siis nämä kaikki tämän ulokkeet, niin siinä on vähän sellainen mahdollisuus, että jos tää nyt johonkin laukkuu vaikka tyrkkää, niin ne ei ehkä ihan pysy tollasena. Mutta on tosiaan niin, että mä oon siis tulostanut tämän, mulla on toi Epsonin ekotankki ja mä oon tilannut Epsonilta semmoista paperia, mikä on siis, että se tulee ihan superhyvälaatuinen, mutta se on tosi ohutta, niin sit mä oon kartongille sen siis liimannut ja sitten leikannut, että pysyy pikkusen ees olisiko se kiva, jos se olisi vielä yhden korkeampi? Toi on aika korkea toi. Onko se nyt liian korkea sitten? En tiedä. Mä pistän sen nyt vähän näin. Eli nyt mä kun täällä on jo 2 palaa, niin mä pistän niiden väliin vaan siis. Näin se nostaa sitä tarpeeksi. Osaan puhua. niin. Me ruvetaan melkein olemaan, kuulkaa, valmiit. Sitten vielä vähän se laitetaan noita helmiasioita. Mitä näitä? Niin, pistetään niitä vielä muutamaan kohtaan. Niin sitten me rupeamme olemaan valmiita. Noin. Ja nyt mulla ei ole siis mitään sellaista tai mikä se on, sellainen vahakkynä-asia, millä näitä niinku saisi siis pysymään jotenkin silleen kivasti niin kuin, tiedättekö sitä sellaista? Vastaan mä aloitin. No niin, on tässä nyt kuitenkin tunti jo mennyt. niin, mä yritän saada jollain tavalla näitä nyt sitten tänne. Tässä vaikka tohon vähän kaadan näitä täältä. Just sellainen tahmakynä-asia, kyllä, juurikin sellainen. Niin. Sellaista mulla ei oo, mutta tarvis varmaankin hommata, niin, koska tää on just tällaista köpöilyä sitten, kun ei sellaista oo. Mutta niin ei tollakaan saa käännettyä niitä. Toi just tarpeeksi pieni. Noin. Katsotaan sitten mihinkä näitä laitettaisiin. Tänne. Sä oot tehnyt mukana, no niin. Mutta siis joo, se on kaikista siis se, niin kun se että leikkaa ne ja sitten niin kansi ja se on kaikista aikaa vievintä. Tämähän on sitten tää kaikki muu on tosi nopeeta ja varsinkin kun siihen pääsee sisälle siihen miten se sarana asia menee, niin se menee tosi nopeasti. Sitten ja niin
sit kun näitä on tehnyt tunnin liian lyhyt, voi ei. Mun olisi varmaan sitten pitänyt nyt tehdä tää ihan kokonaan alusta alkaen, mutta se olisi ollut vaan tosi tylsää toistoa. Toistoa sitten vaan koko aika se. Mä teen vähän tälleen, että mä niin peitän vähän sinistä, vaikka onko tää nyt sit niin, että nyt siihen niinku oikein katse kiinnittyy siihen siniseen. Mä tiedän, että pitäisi olla niinku ei-parillinen, mutta mun mielestä toi 2 on kiva tossa. Mä en nyt ehkä laittais näitä edes muualle. Laittaisitteko vielä muualle? Totta, voisin toki mutta mä luulen, että mä ehkä säästän kättä nyt ja me voidaan vaikka pitää joku semmoinen erillinen koristelu-live joskus. Tai ATC-live, koska mä en ollut ollenkaan sellaiseen valmistautunut, että eihän mulla ole mitään siis valmiina ajateltunakaan sinne. Mutta mä luulen, että mä liimailen nyt niin kuin noin tuohon tollain. Ja mä käytän tätä nalleliimaa näissäkin. Mun mielestä on hyvin pysynyt näillä. Noissa edellisissäkin olen siis käyttänyt. Huomaatteko kuinka ammatillisesti hän pitää hyppysissä? Joo. Ja mulla on kyllä listalla nyt sitten ostoslistalla siis se sellaisen kynän ostaminen, sellaisen vahakynäasian. Jos tiedätte mistä niitä saa, niin kertokaa. Voi ei, tää on nyt ihan... Ehkä mä teen, että mä pistän sen tuohon sen. Noin sitten. Mä käännän tuon tuolla. Eikä käänny. No, kyllä voi olla hankalaa. Joo, mä vilautan ihan kohta lähemmäs, kun mä oon saanut miten näyttää vähän niinku siis kastepisaroilta. No niin, joo. Pitääpä olla tosiaan, kun nämä on just tämmösiä, että ostoksia, että jos et erikseen osta, siis lähde ostamaan nimenomaan sitä, niin et muista ostaa sitä, kun oot ostamassa jotain muuta. Koska sitä ei niinku tarvitse silleen koko aikaa. Niin hei, tulehan kaveri sieltä nyt. No. Niin, ehdottomasti varmasti helpottaisi tätä. Noniin, mutta toihan on sellainen niinku ehkä jopa iloinen accidentti asta tommonen. Ellei ne sit ollut niinku ne pinsetit, jotkut sellaiset ihan hyvät, jokut niinku oikeasti pinsetteinä hyvät, niin sitten se ei ehkä ole, mutta. No niin, elikkä hän on nyt tältä osin valmis. Ja tästähän olisi siis voinut tehdä niin kuin mä olen tehnyt näissä, koska mä oon halunnut, että nämä on semmoiset tosi vintagehenkiset, niin mä oon Oxident-Tee-Dyeilla siis värjännyt näitä silleen, niin kuin ihan siis tollasella, mikä tää on, tällaisella, niin ihan vetänyt tästä näin. Samaten noin sivut on täältä. Täällä on yksi siis valmiina tehtynä tällainen, enpäs muistanutkaan. Mutta siis tosiaan kaikki nämä sivut on valmiiksi niin kuin täältä myös niin kuin värjäilyt sillä samaisella tiidailla. Niin jos olisi halunnut, niin tähän olisi voinut vaikka just tuolla Pebble Beachillä sit vähän sen laittaa, tai voisi edelleenkin laittaa vähän sen, jos tuntuu, että se on liian valkoinen. Ja tosiaan, onks mä nyt niinku silleen, mun tarvii nousta, että mä näen. Tällainen hän nyt on. Ja tosiaan löytyy tuolta vähän korkeutta. Tai on vähän koholla asiat. Ja sitten on tosiaan tää. Ja sisältähän hän oli nyt sitten tämän näköinen.
Näin. Ja jos tulee hei yhtään mitään kysyttävää, jos niinku tää mun ohjeeni meni liian nopeasti ohitse, tai joku oli epäselvää, en osannut selittää jotakin, niin kysykää ihmeessä. Voi vaikka laittaa tähän videon kommentteihin tai mulle voi laittaa viestiä vaikka Instagramissa tai täällä tai miten vaan. Tossa on tosiaan nyt vielä se mun osoite, eli tää video menee nyt sitten sinne jossain kohtaa mun YouTubeen, kunhan saan sen niin kun vaan siihen kuntoon. Ja sitten samalla nimellä löytyy myös Instagram ja TikTok. Niin jos haluaa käydä katsomassa sitten vielä sieltä. Koska tosiaan Facebookihan poistaa sitten nämä videot sitten niin kuin kuukauden sisällä vissiinkin. Ja nyt sitten vaan mä pelkään siis, että noi tippuu nämä, mitä noi on. Onko se niinku puolihelmi, mitä ne onkaan. Niin mä taisin kuulkaa tehdä vielä semmoisen virheen, että mä tein niinku väärälle puolelle tämän kannen, koska nyt tää päällipuolen nauha on siis pidempi. Eli olkaa tarkkoja, älkää tehkö niin kuin minä. Niin, elikkä ja sitten vaan se perusetti. Ja mä luultavastikin leikkaan siis nyt sitten vielä saman pituisiksi about ehkä. Tai en ehkä ihan, mutta siis tätä vähän kuitenkin se jää noin pitkälle. Mutta tällainen tästä nyt sitten tuli. Ja tosiaan jos haluat, niin ihmeessä koristele myös takapuoli. Mutta ota huomioon se, että tämä nauha ei jää sinne alle silloin tänne taakse. Koska muutenhan sitten tämä ei aukea enää siihen toiseen suuntaan. Eli jätän nauha sitten sieltä takakoristeluista pois. Ja jos haluatte, niin mä voin yrittää katsoa, jos tätä on vielä Etsyssä myynnissä. Voin linkata, jos haluaa näitä samoja ykötöitä sitten käyttää. Niin se on tosiaan niin, että ne pitää sitten itse, muistaakseni ne oli niin kuin JPG, eli pitää sitten itse koota sitten jossain ohjelmassa, missä ikinä haluaakaan, ja tulostella ja leikkailla sitten niitä. Ja joo, mutta kiitos kaikille seurasta. Olette olleet oikein runsain paikoin mukana. No nyt ne kissat alkaa riehuntaa ihan selkeästi mun merkkini nyt lopettaa. YouTubessa mun löytää tällä nimellä. Näkyykö se koneella? Ja mä sitten voin vielä sen linkkailla sitten siinä kohtaa, kun mä laitan sen sinne YouTubeen, niin mä voin sitten vielä vaikka linkkailla sitten uudestaan vielä tänne. Niin. Kiitos oikein paljon. Ihanaa, kun olitte runsain joukoin paikalla, niin mun piti sanoa. Ihanaa loppuleiriä, menkää sinne Sarin viimeiseen tai päätösliveen vielä sitten. Se alkoi muistaakseni 7. Ja kiitos ylläpidolle ihanasta leiristä. Ja nähdään taas sitten jossain kohtaa. Moi moi!